No niin, nyt on lattia valettu uudestaan. Mitenhän tästä pääsis niinku astumaan? Pitääkö mennä niinku ihan tästä reunalta ja vähän on kyllä kapeeta. Pääsköhän tosta, jos saisi oven alle. Ja sit jostain saisi kiinni, niin tää voisi onnistua. Noin. Enkä koskenut märkään betoniin. Mikähän tuo tummempi läikkä tossa? Mitähän täällä näyttää? Jaha. Joo. Että semmoista. Koskahan sitä pääsee kusella käymään? Tästä ei ihan noin vaan yli hyvitäkään. Joo. Sitä ei voinut suihkussakaan käydä eilisen jälkeen, että tämmöstä. Joo. Tällä viikolla kuulemma pitäisi olla remontti valmis. Lattia on ollut auki jo 3 viikkoa ja eilen tossa oli semmonen kauhea monttu. Täällä oli hirveä betonipöly tässä koko eteisessä ja samaten vessassa oli kaikki aivan pölyssä. Että siinä on kiva siivoaminen sitten kun tää on valmis. Ei niitä jaksa nyt alkaa siivoamaan, koska niitä tulisi kuitenkin lisää sitä pölyä jostain. Tämähän pölyää tätä betonilattiaa koko ajan. Joo. Että semmoista.